Moi, mä esittelen Susupetseä ja sitten niin mä aloitan nyt esittelen nyt niitä. Ja mitä on tää? Niin tämähän on kiva Susupetsi. Tää on tosi hyvä Susupetsi. Tää on poika, niin mä tykkään tästä tosi paljon. Tää on kiva, kun täällä on tällainen pitkä tukka. Ja Susupetsit on muuten kivoja ja tääkin on tosi hyvä. Ja sitten, mä en muista kyllä mistä kaupasta tää saatiin. Se ihminen kauppa, jossa oli se kissan talo, kissan kuva ennen. Mikä kauppa? En mä muista mikä se kauppa oli, mutta niin, kuitenkin mä muistan sen paikan. Mut sitten mä en muista sen nimen. Niin, mut tää on tosi hyvä Susupetsi. Sitten mä saan niin sitten mä oon saanut tällaisen pojan Susupetsin, joka on kiva Susupetsi. Ja tässä mä oon tykännyt tästä. Tää Susupetsi on ostettu samassa kaupassa kuin tää, mutta mä en muista vaan se kaupan nimi. No oliko se kauppa Säästöpörssi? Niin nää ostettiin Säästöpörssistä. Nää kaksi, nää ostettiin Säästöpörssistä. Ja sitten tämä sain sieltä tarjoustalosta. Eikö niin? Ja sitten tää on kiva häntä. Tääkin on poika. No nyt tää on kiva tällainen. Niin tää ostettiin Kirpputorilta. Itse asiassa nyt se yksi oli. Ai se on tuolla. Sitten mulla on tällainen Susupetsi. Tällainen valkoinen, jolla on naarmun silmässä. Sen mä sain koulun Kirpputorilta. Ja koulussa oli saanut kirpputorin, kaikki maksoi aika vähäsen. Niin koulussa. Niin tää oli silloin hyvä. Tää on niinku tosi puhdas ja hyvä. Niin tää liikkuu tosi nopeasti. Tää on tosi kiva. Sitten mulla ei olekaan enää enempää. Moikka!